You like to have fun in the sun. You and LPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Who are you? Ihanaa olla ulkona. Niin piristävää. Menkääpä pikkuiset leikkimään. Minä jään tänne piirtämään mestariteostani. Hei te kaksi, odottakaa! No, tämä vihtikka on ekaa kertaa puistossa. Voitteko pitää häntä silmällä? Pidä hauskaa, Rimpula. Olet onnekas. Pääsit puistoasiantuntijoiden matkaan. Niin, näytämme sinulle parhaimmat paikat. Pysy vain lähettyvillä. Niin juuri. Meiltähän tämä onnistuu. Kiva. No, oletko valmis? Menon? Voi juku. Hidasta! Tule tänne! Lopultakin hän malttoi pysähtyä. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa! Ei sattunut oikeasti. Sattuipa. Ihan sama. Voi ei. Anteeksi tuosta. Kamu, hieno heitto. Kamu, samat sanat. Kamu. Anteeksi Kamu, tuomme sen takaisin. Mennään kotiin. Oliko sinulla puistossa hauskaa? No hyvä. Kiitos kovasti, kun vahditte häntä. Eihän hänestä ollut harmia.